Joo, se on 9.4. Ei huhtikuun 9. Ja tota, jos nyt ihan väärin päivässä. Niin täällä on tää uittotunneli vielä kiinni, että tota, mikäpä se olisi, että aukeis jo huhtikuussa. Tää on kiva ilma, on niin kuin matkailullisesti mennä läpi, jos ei veneitä vielä kuljetellakaan. Joo, eli täällä se on valo on tunnelin päässä, mutta ei ole.